Onko sun työpaikalla sellainen tilanne, että ylimääräistä tavaraa lujuu nurkissa? Siellä löytyy vanhaa pahvilaatikkoa, rikkinäistä toimistotuolia, kosahtanutta kopiokonetta, printerin raatoa tai ihan hillittömästi haalistuneita esitteitä, jossa esiintyvillä ihmisillä on jo pikkasen vanhat kampaukset. Hyvin usein, kun ylimääräisten tavaroiden poisvienti lykkääntyy, on kyseessä niin pitkiä, painavia tai isoja esineitä, että ei vaan tule itse ryhdyttyä roudaa yhtään mitään. Roinat saa olla rauhassa, koska niiden poiskuljettaminen ei kuulu kenellekään siellä työpaikalla. Kantaminen ja kuljettaminen vie aikaa, eikä sitäkään ole kellään. Ja mihin ne kaikki roinat edes pitäisi viedä? No äläpä ressaa. Me kannetaan ja kuljetetaan ihan niin kuin oikein intopiukeena. Ja me myös tiedetään, minne ne tavarat kuuluu viedä, ja me lajitellaan ne kierrätettäväksi sun puolesta. Meillä on asiakkaana elintarvikevalmistaja Kavli. He käyttää meitä siihen, että pääsevät eroon vanhoista pakkaus- ja markkinointimateriaaleista. Heidän näkökulmastaan tavarat vain katoaa, eikä itse tarvitse tehdä yhtään mitään. Hei, nyt sullakin on mahdollisuus päästä kaikesta ylimääräisestä rojusta eroon. Me kannetaan ne pakuun ja kuskataan sorttiasemalle, missä me lajitellaan ne kierrätettäviksi. Pyydä meidät paikalle. Nyt.